Morjens! Tervetuloa joulukalenteriin jälleen kerran tänä joulukuisena päivänä 7.12.2020. Se on sitten luukku numero 7. Ja tänäänhän meillä on sangin muikea elokuva tässä luukussa, koska mikään ei nyt lämmitä joulumieltä läheskään niin paljon kuin tolkuton määrä perversioita, kyllä. Ja minä puhun nyt tästä niin kuin Solontsin elokuvasta Happiness Onni. Oi oi oi, tää on niinku siis, tää on semmonen elokuva, mitä niinku väittäisin, että tällaista ei ole tätä ennen tehty, eikä kyllä sen jälkeen, että siis tää on hämmästyttävä elokuva. Eli mistä tää kertoo? No ensinnäkin siis tää on 135 minuuttia pitkä filmi. Tää on vähän niinku tämmönen tragikomedia, erittäin pitkä, siis erittäin säkki musta komedia kyllä tämä. Ja miksi mä sanotaan 135 minuuttia pitkä? No siis kun tää on nimenomaan, tää on vähän tämmönen komedia-elokuva. Mutta oikeastaan ei, tämä ei ole edes komedia-elokuva. Siis tää periaatteessa tää kertoo ihmisistä, jotka on sillain sukua keskenään. Tässä on siskoksia on tää sitten Lara Flynn Boyle ja sitten tää toinen muija näyttelee. mä en muista sitä nimeä millään, mikä se on. Olisiko se toi Elizabeth Ashley tai Jane Addams? Joo, olisi ehkä pitänyt tarkastaa ennen kuin lähtee nauhoittamaan. Mutta anyway, ne on sitten niinku tää tarinan periaatteessa on niinku, se on ympyrä, se niinku pyörii tämän yhden perheen ympärille ja yhdistävä teema kaikille näille hahmoille, että kaikki etsivät omalla kontollaan onnea eri tavoin kyllä. Ja tää ehkä kuulostaa niinku kauhean hauskalta, mutta siis kun tää leffa alkaa, John Lovitz on siinä semmonen, niinku, se on varmaan 5 minuutin kohtaus, semmonen todella myötähäpeää herättävä kohtaus, kun John Lovitz on saanut pakit, vaikka se kosi tätä naista, mutta nainen on antanut pakit sinne ja sit se alkaa avautua, niinku uhriintuun siellä, niinku, se on niinku sellainen, mutta se on vasta esimakua, mitä tässä tapahtuu, koska sitten me päästään tähän tämän toisen näistä siskoksista, niin päästään sen perheen tykö, ja hänellä on tämmönen psykiatri-aviomies siinä sitten, ja tämä mies esitellään alussa sillä lailla, että hän käy ostamaan näitä tämmösiä jotain nuorisolle, jotain tämmösiä koululaisen lehtiä tämmösiä, missä on nuoria ihmisiä, siis lapsia on tällä. Hän ostaa tukun näitä lehtiä ja menee oikeasti vetään käteen, niin kuin, hän on pedofiili, niin kuin, hyi saatana joo. Mutta siis tässä päästään niin kuin tämän elokuvan rankkuuteen ytimeen. Mä en todellakaan tiedä mitään toista elokuvaa, mikä menisi näin pitkälle tässä asiassa. Eli, ja siis uskomattoman hyvillä näyttelijöillä. Eli siis tässä on tää isä ja poika. Tää isä, joka on pedofiili. Ja sit siinä käy niin, että hän hyväksikäyttää tätä pojan kaveria, kun se on yökylässä tällä. Ja sitten ne keskustelee siinä niin kuin ihan oikeasti. Ne keskustellaan sillä tavalla, että could you fuck me? Ja sitten se sanoo se isä, että no, I would probably just jerk off. Niin kun, siis tää on kipeetä kamaa. Ihan sikakipeetä kamaa. Niin kun, siis en todellakaan endorsaa tämmöistä käyttäytymistä niin kun missään nimessä tietenkään. Mutta niin kun, siis se, että niin kun joku on pystynyt tekemään tämmöisen elokuvan ja saanut vielä siis näin hyvät näyttelijät. Tässä on Philip Seymour Hoffman, rauha hänen sielulleen. Lara Flynn Boyle, niin kuin sanon, Ben Gazzara suoraan Roadhousesta. No okei, se on varmaan välissä muutakin tehnyt, kyllä. Ja sitten oli tää, kukas tää oli, tää just tää psykiatriäijä? Se on ollut monessa muussakin leffassa, kyllä. Onko se toi Dylan Baker on siinä? Että niin kuin näyttelee päällisin puolin tosi fiksu äijä, mutta siis sisältä niin kuin niin sairas kyllä. Että, ja se näkeekin vielä unta, että se niin kuin ammuskelee puistossa väkeä. Semmonen lempeä musiikki soi siinä, niin kuin siis hei, jos et ole nähnyt, niin siis tää saattaa kuulostaa tosi häiriintöinä, siis sitä tää on. Mutta mä en ole vielä edes maininnut Philip Seymour Hoffmania, eli siis Philip Seymour Hoffman on tän Lara Flynn Boylen naapuri, joka on siis yksi näistä siskoksista, ja se on tämmönen menestyvä tämmönen kirjailija diiva sitten, ja Philip Seymour Hoffman näyttelee sitten hänen tämmöstä naapuria, joka soittelee sille niin kuin se läähätyspuhelu, ja se on ihan vitu ihastunut tähän naapuriin ja soittelee läähätyspuhelu. Sitten näytetään, se vetää käteen ja sitten se liimailee mikään ei nostata joulumieltä ihan niin kuin mällillä tarrojen seinään kiinni liimaaminen. Joo.
mä tarvin ehkä jotain psykiatrista apua kyllä, mutta niin kuin, koittakaa kestä. Philip Seymour Hoffman soittelee näitä tämmöisiä lähetyspuheluja. Sitten tämä jostain syystä, tämä on tosi kyllästynyt tämä sisko, mä en muista sen hahmon nimeä, kyllästynyt kaikkiin näihin tiedätkö, niin kuin hyvännäköisiin äijiin, ketä se deittailee, ja siis kaikkien tämmöiseen rahaa ja maineeseen ja ihailuun, mitä se saa, mutta sitten se niin kuin innostuu tästä läähättäjä puheluja soittavasta äijästä, ja sitten okei, tuu mun kylään, ja sitten se tulee oikeasti, ja se on ihan vitun nolo kohtaus kyllä, niin kuin sitä, ja kaikkea. Tässä on vaan niin kuin pieni murto-osa tässä, mitä mä en tässä selitä, mitä tässä leffassa tapahtuu kyllä, että siis vielä tästä Philip Seymour Hoffmanista, niin kun, siis jos olette katsonut Trash-video juhlajätkiä, niin siis niin kun Philip Seymour Hoffmanista, niin tästä hahmosta, nimenomaan tästä leffasta, on otettu niin kun, tosi paljon Rantalaan kyllä niin kun, esimerkkiä. Eli siis niin kun mä esitin Rantalaa juhlajätkissä, mä pyrin kapturoimaan tämän saman fiiliksen, mitä Philip Seymour Hoffman huokuu tässä 98 vuonna valmistuneessa elokuvassa, eli 99 tehtiin ensimmäinen juhlajat, ei kun 2000 tehtiin ensimmäinen juhlajatka. Tämä oli tuoreena muistissa silloin, ja tämä on monta kertaa olen nähnyt kyllä tämän happiness onnen kyllä sitten. Ja siis kaikista tästä, niin kuin, mitä mä oon selittänyt, voisi saada sitten kuvan, että tämä on joku tosi siis pienen budjetin underground film. Ja siis varmaan onkin pienen budjetin, mutta niin kuin sanottu, tässä on uskomattoman hyvät näyttelijät, tämä on tosi hyvin ohjattu. Siis niin kuin, tässä on aivan mahtavia roolisuorituksia. Siis niin kuin, ja mä tykkään myös siitä, että tämä elokuva mitenkään ei pyri moralisoimaan näitä sairaita asioita, mitä siinä tapahtuu ruudun edessä, vaan siis täysin neutraalisti tämmöistä niin kuin perheidyllimusiikkia soittain. Se kamera vaan seuraa näitä tapahtumia, mitä näille ihmisille tapahtuu kyllä. Että niin kuin, siis En tiedä toista. Ja siis myös niin kuin Todd Solondzilta kannattaa Storytellin katsella. Se ei ole välttämättä, se on tämän jälkeen tehnyt, mutta niin kuin, se ei ole välttämättä ehkä ihan niin hyvä. Mutta se on kans ihan hyvä ja vähän samantyylinen kyllä. Tyylinen kyllä tämä, kun tämä happiness on, niin olen nähnyt tämän myös Tampereen elokuva-arkistolla ja se oli kyllä päräyttävä kokemus. Ja varmaan ihan tuoreeltaan silloin, kun tämä on elokuviin tullut, muistaakseni ehkä. Voi olla, että tämä oli niin arthouse, että se taisi mennä mun niin kuin under the radar, mutta niin kuin kuitenkin on tullut katsottua monta kertaa. Niin ja Aatto senkin sika, jos siellä kuuntelet Richard Paappeni, niin se lainasi multa sitä VHS ja sitten en mä voi palauttaa sitä, se jäi tuonne VHS jumiin ja mä en ole vieläkään nähnyt sitä kasettia. Ja vittu, se jätkä on varmaan heittänyt. Se on heittänyt meneen koko VHS-nauhoinen sieltä. Mä sanoin, että otat sen ulos, mutta niinku, ei saanut aikaa tämmöstä juttu. Mä annan happinessille ilman muuta 5 tähteä. Tää on raju juttu. Tää on todellakin uniikki elokuva. Ja hauska, siis tosi piki, siis voi olla paljon ihmisiä, jotka ei niinku pitäisi tätä ensinkään hauskana, mutta kyllä mä pidän. Ja siis se vaatii kyllä niinku todella ronskia huumorintajua, siis niinku. Ja siis tämmöistä elokuvaa ei pystyisi enää kyllä varmasti nykyilmapiirissä, ei pystyisi missään nimessä tekemään. Ja vaikka tehkisikin, niin se ei varmasti olisi niinku Sandro Metronome levittämä kyllä. Se olisi niinku joku hämäräperäisten internettarjoajien levittämä kyllä, että siis niinku sen verta kovaa kamaa on kyseessä. Suosittelen varsinkin tällään joulun aikaan. Sopii kuin nyrkki päähän. Kyllä! Kiitoksia seurastanne. Mitä mieltä sinä olet happiness-elokuvasta? Oletko sinä nähnyt? Pidätkö siitä? Pidätkö sitä uniikkina elokuvana? Vai mikä on sinun mielipiteesi? Ja hei, pistä peukku, jos tykkäät happinessistä tai tästä videosta. Ja tilaa kanava, jos se ei ole vielä tilattu. Tilaa teepaitoja ja mukeja, tämän tyylisiä mukeja, tuolta Teespring-linkki on tässä kuvaustekstissä. Ja harkitsehan sitä, että voisit liittyä kanavan jäseneksi, koska pääset näkemään jäsenvideoita ja pääset osallistumaan Discord-serverin keskusteluun sinne. Ja siellä on paljon juttuja ja kaikkea muutakin mukavaa. Semmosia. Ja saat hyvän mielen. Tai minä ainakin saan hyvän. No, kyllä säkin varmaan tykkäät. Jos tykkäät näistä, niin tiedä se, että se lämmittää minun sydäntä. No niin, eiköhän nyt ole aika
tältä iltaa lopettaa joulukalenterivideoiden tekeminen. Mutta jes, kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Katsotaan huomenna. Huomenna lisää joulukalenteria. Happy days.